Mikä ötökkä se? Mikä ötökkä se siinä? Mikä sä oikein on? Mihinkä sä oot menossa? Minne tie vie? No, et sä nyt tässä sellainen ryömiä. Emme mitään ryömiä ole. Mulla on 1000 jalkaa. No pois nyt tieltä sitten. Olipas kumma hyypiä tuo, joko tuolla autolla joku Euroopan omistaja, eikä väistä mua, vaikka mä tuun oikealta. Kortti pois tuolla asilta. Kyllä mä nyt menen oikein suojaan.